niin, mukavaa iltaa kaikille. Ja meikäminen täällä vähän siivoilee noi pahvit pois ja roskia pois tossa. Ja kohta vähän pikkusen joulusapuskaa naamariin tosta vetelen kohta tosta vähän sen pikkusen tosta sapuskaa naamariin sitten tossa. Sitten tota kohta sitten ja vähän kahvia tossa. Ja sit mä pelailin tossa. Pelailin tätä peliä. Tossa lukeekin kuvassa, kun näette. Kun kuvasta näette, niin VR-lasit tarvitaan. Tätä mä jo vähän altavasti jo pelistriimasin. En tiedä sitten, tämmöstä pelasin altavasti pelistriimasin tällaista. Tällaista pelistriimasin sitten ja kattokaas, näillä tuli pelattua tällä. VR-lasit. Tätä tuli sitten käytettyä, tätä peliä tuli nyt käytettyä tota VR-systeemiä, että tolla olen sitten pelaillut tällä systeemillä, eli tällä näin. Lasit, VR, PlayStation, VR World, PlayStation VR, Sony, tuli sitten jo pikkusen pelailtua tossa ja varmaan pelailen tossa sitten hetken päästä. Ajattelin, että pelais hetken päästä vähän lisää tossa, mutta mä ajattelin, että mä käyn pikkusen ulkoilemassa ja sitten mä ehkä, jos testailis ulkona valosysteemiä GoProssa. Mä latasin GoProon akun täyteen, että jos mä pikkusen käyn tuossa heittää roskia ja samalla teen valotestiä tuossa ulkona, jos mä käyn tuossa pikkusen, kun ulkona on varmaan pimeetä. Varmaan ulkona on pimeetä, kun käydään katsomassa, niin varmasti ulkona on pimeetä. Alkaa olemaan aika, on siellä nyt jonkunlainen pimeys tuo ulkona, kun katsoo ulos, niin mä vähän heitän roskia tuosta ja kohta syön tuosta ja niin samalla testailisin vähän GoProon ominaisuuksia, tai GoProon valotestiä. Mä voisin tehdä pienen valotestin tuossa ulkona, kun mä heitän roskia, niin mä samalla teen semmosen pienen valotestin, kun mä käyn heittämään äkkiä noin kaksi roskapussia, sit mä tuun kerään noin pahvit pois ja sit mä rupeen syömään tuossa ja sellaista. Ja sitten painuun suihkuun ja sitten vähän pelailis. Ai pelailis. Hitsi toi VR-lasit on, ne on mukava pelailu toi. Noi VR-lasit, kun laitetaan tohon noin, niin sit sä näet sen kolmiulotteisena sen ja ne tulee lähellennä. Ja hitto mä oon saanut sellaiset sykärit, kun mä oon pelannut, että ei voi morjas 5/5. Ehdottomasti. Ja mukavasti on mennyt tää päivä tässä mukavasti. Ja tossa illasta tuli valvottua vähän yli 4 tossa. Tuli sitten valvottua. Tossa tuli valvottua vähän yli 4 tossa. Kun meni vähän myöhäiseksi noitten meikäläisen noitten videoitten laittaminen. Kun niitä oli niin paljon, noita meikäläisen videoitakin oli niin paljon noita videoita, että ensimmäinen video oli 27 minuuttia 15 sekuntia, toisen joulupaketti avausvideo oli 52 minuuttia 22 sekuntia. Ja 22 minuuttia 50 sekuntia on sitten tämä toinen aamuvideo, mikä mä laitoin tuossa sitten aamuvideoon. Ja sellaista, niin kohta mä laitan teille tämänkin videon tuossa tulemaan ja sitten vähän GoProon testailu. GoProlla plus sitten valosysteemiä testailuvideoa sitten. Mä jostain aamuyöstä testailin tuolla vessassa GoProlla vähän sen, että mitä se näyttää, kun mennään ollaan vessassa, missä on valo päällä. Sitten otetaan valo pois, on ihan pimeetä, mitään ei näy GoProssa, mitään ei näy, pimeetä on. Sitten mä heitän valo päälle, sitten mä katson sen himmen, niin kun tässä on tämä himmen, niin on enemmän valoa, on vähemmän valoa, niin mä kattelin sitäkin tuossa, tässä näin katoin GoProlla sen, että mitä se näyttää, kun laittaa ton GoProhon kiinni, niin toimii loistavasti. En tiedä miten paljon se vie pattereita, mutta mä sitten ehkä saatan. Ehkä saatan tilata eBaystä itselleni. Ehkä laitan tilaukseen. En oo saa nähdä, että laitanko tilaukseen itselle ton AA, mä en oo varma, että onko ne AA-pattereita, niin kuin ladattavia
AA-ladattavia pattereita. Jos mä niitä laitan 4 kappaletta tilaukseen, niin sitten mulla on laturi, jos mä laitan laturin siihen, niin vähän yli 6 € maksaa se laturi ja patterit. Niin jos ne on AA-pattereita, kun mä en ollut varma, että onks ne ihan AA-ladattavia paristoja, mun pitää täältä katsoa tästä. Tossa löytyi tossa. Ja sitten mä katson täältä, löydäks mä täältä nopeasti laturinkin täältä äkkiä tästä video. Laturilla. Tossa. Nyt mä laitan tästä suomi. Ja suomen kielellä. Joo, hyväksyt, noi ei hyväksyt tiedon. Sitten tässä on niin kuin ai saamari. No ei voi mitään. En saanutkaan paristoja sitten. Mut tässä ainakin tämä on täällä, että älykäs akku, USB-laturi, ladattava LCD-näyttö, 4 paikkaa AA/AAA-patterien lataukseen. 7 € 14 senttiä maksaisi, ja ilmaiset postikulut, niin saisin patterin latauksen tosta, mutta mun sitten pitää katsoa, mistä mä saan noita paristoja, mistä mä pystyn tilaamaan paristoja itselleni. Niin kuin ihan AA, niin kuin 4 kappaletta AA:n parista, ihan tavallisia akku, noita mä en ole ihan varma, onks nämä normaalikokoisia AA-paristoja. 8 € 81 senttiä olisi 4 kappaletta. 4 kappaletta ladattavia litium-akkuja, 3,7 volttia, 3000 mAh akkua, video ovikellon LED-taskulampuille. Että nämä vois olla sitten semmoisia ladattavia AA-paristoja, että jos näitä laittais tilaukseen, niin sitten mulla olisi aina tälle sitten ladattavat akkupatterit, niin ei tarvitsisi ostaa pattereita, kun mä vain laittaisin tosta noita normaalikokoisia ladattavia akkuja sitten lataukseen, kun tässäkin, meikäläisen on tässäkin tämmösiä pattereita. Kaksin kappaleen on tässäkin. Tämmösiä, mutta nämä on liian paksuja. Nämä on liian paksuja nämä. Nämä ei ole sellaisia AAA:n pattereita, vaan nämä on liian paksuja nämä patterit. 2500 mAh akku, mutta kun tämä on 35A, nämä on liian isoja pattereita tommoseen niin kuin tavallisen normi AAA:n, 2A:n pattereita, ne on liian isoja paristoja, että onko tässä sitten minkälainen patteri sitten soihtu sähköautoille, että jos tää olisi hyvät patterit, niin laittaisin tilaukseen kohta tossa, jos tilaisit kohta tosta itselle laturin tänään, vaikka laittaisi tänään tilaukseen ton laturin ja pattereita tilaukseen, kun ettei mun tarvisi ostaa pattereita koko aikaa sitten, että kun patterit kuluu, noi tavalliset AA-patterit, kuinka paljon ne kuluu sitten, kuinka kauheasti noi tavalliset patterit kuluu sitten tossa vehkeessä, että kuinka patterin syöjä rosvotoi, kuinka kauhea patterin rosvotoi on toi meikäläisen vehje tossa. Tämä sitten on. Kuinka kauhea patterirosvo tämä on sitten. Niin ei tarvitsisi ostaa pattereita, kun mulla olisi ladattavat akut tohon sitten. Että aina kun mulla olisi
akkuja, jotka ladataan sitten, niin en tiedä kuinka iso rosvo toi, mutta mä voisin katsoa, että mistä mä löytäisin sitten kunnon patterit, että saako eBaystä sitten semmoisen patterilaturiin. Tässä on aika hyvät patterilaturit meikäläisille, tässä olisi älykäs laturi, millä mä voisin patterioita ladata, ja sitten mä tarvitsisin 4 kappaletta AA-litium-pattereita. Voisi laittaa tonne englanniksi AA-litium-batteri. Että jos löytyisi pattereita, AA-litium-pattereita, mikäs tää yksi on sitten? Neljä kertaa litium ladattavat akkukorttilaturi kai, ei. Mut joku semmonen, missä tulis, mistä mä saisin, millä mä voisin ladata pattereita. Mikä tää on? Ladattava litiumakku, 4 paikkaa, akkulaturi, älykäs lataus. Voi ladata kaiken kokoisia pattereita, joo. Kyllä, ei oo kuin 5,45 € ois laturi, mutta... Joo, tossakin olis nyt älykäs lataus. 5,10 € olis tämä älykäs laku, 4 paikkaa AA, vai tai sitten AAIN akuille. Joo. Mutta ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa, niin kaikki on mennyt ihan mukavasti, niin mä nyt tsiikailin tuollaista, tarvisin, että tarttis nytten, nois hyvä olla akkuja, että ei pelkästään pattereita, kun mä pitäis ostaa koko ajan, jos tää on kauhea patterirosvo, kun tän akun tän pistää päälle. Kun tän pistää päälle, ja tästä on täydellä teholla, niin minkälainen patterirosvo tää valo on sitten, vai onks tää semmonen, että kun on LED-valo, kun tässä on LED-valot, nämä LED-kennot, niin saakutin isoja LED-valoja, tommosia LED-valoja paljon, niin käyttääkö se paljon vai vähän pattereita, kun ei ole mitään käsitystä, paljon se käyttää pattereita. Niin sen takia tarvitsisi vähän olla tietoinen, että tarviiko paljon pattereita vai vähän pattereita kuluu. Kuluuko paljon pattereita vai vähän patteria kuluu. Niin ei tässä sen kummempaa, niin tämmöistä tähän meikäisen iltaan, että oikein mukavaa. Illan jatkoa kaikille ja viettäkää oikein mukavaa ensimmäistä joulupäivää kaikille. Huomennahan se pitäisi olla se Tapanin päivä, on varmaan huomenna. Onkohan se Tapanin päivä jo huomenna? Mä tarkistan sen tästä nopeasti. Että onko se huomenna jo se Tapanin päivä? Kyllä se on. Tapanin päivä on huomenna. Ja nyt tähän on vasta joulupäivä. Hyvää ensin joulupäivää kaikille vaan. Tasapuolisesti, että mä lähden tästä touhuttele, että saadaan nää roskat pois. Ja ei ole mikään pommin jäljiltä täällä sisällä, että saadaan roskat pois. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa joulupäivää kaikille. Viettäkää mukava päivä näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, nyt mä lähden viemään noita roskia, noi roskat tosta pois ja mainokset pois ja kohta sitten syömään. Ja tehdään tästä pieni testi sitten, jos mä saan testattua tän systeemin sitten, tän mun kuvaussetupin samalla sitten. Ja sellaista, niin lähdetään sitten roskiksille. Mennään tästä sitten. Katsotaan, miten tämä homma toimii. Kuinka täällä ulkona on pimeetä, niin lähdetään tästä sitten testailemaan. Noi.
Näin viedään tämmöset roskikset nyt pois ja testaillaan vähän meikäisen valosetappia. Tätä valosetappia. Tässä tänne on tullut vähän luntakin pikkusen. Jos näette, lunta on tullut pikkusen. Ja sitten mä heitän tätä valotehoa pienemmälle. Noin, mä heitin sen vähän pienemmälle, mutta nyt mä laitan sen isolle ton valon. Sen kaikista isommalle valoteholle. On tänne vähän tullut lunta, kun näette, niin on tänne vähän lunta tullut. Nyt päästään testaamaan tää meikäläisen valo, tää setuppi täällä. Tää setuppi täällä ulkona, että mitä se näyttää tää setuppi täällä, kun tota meikäläinen täällä vie roskat. Roskat viedään roskikseen, niin saadaan täällä GoProlla tehtyä tää setuppi testattua sitten. Miten se toimii, kun täällä on pimeetä. Ja sitten mä heitän tästä vähän pienemmälle valoset. Noin, nyt se on vähän nyt se on kaikista pienimmällä tää valoteholla. Ja sitten mä laitan isommalle valoteholle näin. Näin, ulkona pieni testi, valotesti. Miten tää valosetuppi täällä toimii sitten tässä ulkona. Katsotaan nyt, miten tää pelittää. Hän on vähän tullut lunta pikkusen ja tämmöstä, niin mä vien roskat tästä roskiin nytte sitten. Näin. Yksi ei mennyt tonne sitten. Yksi ei mennyt sitten ja noin se meni sinne ja sit mun pitää ottaa tästä vähän käsidesiäkin. Käsidesi ottaa tästäkin pikkusen. Noin, täällä on vähän pakkastakin täällä ulkona. Pikkusen täällä on tämmönen ulkoinen ilma, niin mä tulin vähän tähän kattelemaan. Täällä on vähän tullut luntakin sitten, niin tota. Katsellaan vähän tässä ulkona sitten. Täällä on vähän lunta tullut, niin minkälainen ilma täällä ulkona on sitten. Niin tehdään vähän tämmönen ulkoilukatsaus tässä sitten nopea sitten semmoinen. Tämmönen pieni. Laitan valon pois ja lähden käveleen tänne pimeyteen. Nyt mä teen tämmösen kävelyn tästä ja haen noi pahvit pois kohta ja teen tänne pimeyteen kävelyn, missä ei ole tota valoa täällä. Nyt mennään tänne pimeyteen ja nyt mä heitän valot päälle. Ai ai ai. Tässä on vähän nyt ei ole valotehoa oikein mitään. Nyt on valotehoa täällä pimeessä. Nyt on valotehoa pimeessä. Niin kävellään sitä tämmönen testilenkki tähän pimeyteen ennen kuin katuvalon valo tulee tohon noin, niin tehdään toi katuvalon valo tuolla. Niin tehdään vähän tämmönen testi täällä pimeessä, että miten tää antaa valoa sitten täällä pimeessä, miten se antaa valotehoa täällä GoProlla, kun mä kuljen tässä GoProlla, niin antaako se tohon lumeen kuinka lailla valoa tässä. Ja nyt mä pienennän valotehoa täällä. Noin loppu valoteho. Ja nyt mä laitan sen täysille teholle ja nyt mä kytken sen pois päältä, niin mentiin ihan pimeeseen. Tuolla on katulamppu, ei ole valoa. Nyt mä laitan valon päälle. Nyt täällä on valotehoa. Täällä ollaan, testaillaan valoa. Hei hei, täällä testaillaan. Testaillaan tätä valotehoa tässä samalla, kun mä kuljen tässä tänne katulampun suuntaan ja tänne pimeyteen. Kun tässä on pimeetä, niin tulin vähän tähän sitten viemään roskia ja tähän käymään tässä ulkona. Vien roskat. Ja tulin käveleen tähän näin, kun täällä on pimeetä. Mulla on testivalo tässä. Niin mä nyt kävelen tässä testivalon kanssa tänne vähän kattelee tähän näin. Niin tehdään tää testi ulkoilu. Tämä on testi. Miten tämä toimii, tämä meikäläisen valosetuppi. Valosetappi. Tässä tulin tähän testiin. Tästä on poistunut tämä lava tästä. Lava on poistunut siitä. Täällä on vielä nämäkin täällä. Nämäkin on tässä vielä tämmöset nämä. Nämä on tässä vielä kans. Tuolla on jotain muuta. Tällaista. Ja sitten jos mä laitan täältä, tuolla on toi penkki. Jos mä tässä heitän tämän valon pienemmälle, niin kuinka pimeätä tänne tulee. Ja nyt mä nostan valotehoa, aika lailla valotehoa, ja nyt mä otan valot pois. Pimeätä on. Nyt mä laitan valon päälle, niin hitto, tää on hyvä. Nyt mä testaan tämän valotehon teille. Näette sitten, kuinka tää on meikäläisen suosiossa. Niin nyt pysytään GoProllakin kuvaamaan täällä hyvin tää valohomma. Tää valoteho sitten näyttää ihan mukavasti tämä systeemi täällä, kun mä kuljen ja
kuvaan tämän videon teille testi, samalla tämmöinen pieni ulkoilutesti. Tulin tähän sitten käymään tässä ja kattoon tämän homman tässä pimeessä ja testaamaan tämän GoPro-systeemin, että miten tämä homma näyttää täällä pimeessä, kun kuvataan pieni testivideo sitten teille sinne YouTubeen. Juna tulee sieltä nyt, mukavasti tulee juna. Mikä juna? Lunta tänne on vähän tullut lunta, mutta tämä on tämmönen videotesti. Tänne on tehnyt, jotkut on tehnyt omat graffitit tohon ja sellaista, mutta täällä on sitten oma testi. Tää on tämmönen pieni ulkoilutesti samalla tämmönen ulkoilutesti, kun mä teen ulkoilutestin tässä samalla, kun mä tässä tän setupin kanssa nyt kuljen tässä ja mä saan tän valotehon tähän nyt, että tähän GoProhon kiinni, niin tää antaa mukavasti tän homman sitten teille, niin kuin miten näette, että miten tehokas tää lamppu on, mikä tuli jouluaattona joulupaketista tuli sitten tuolla on toi valo on tuolla, mutta mä en mene sinne valoon ollenkaan, niin teen tämmösen pienen ulkoilusetuppitestin teille sitten, että miltä tää sitten näyttää, ja puu on vähän ton näköinen, puussa on tommosia, on siinä jotain tuossa puussa, ja nyt kun mä sohotan puuhun ton valon, niin katsotaan miltä se näyttää, kun mä puuhun sohotan valon, ja sit jos mä otan valon pois, niin tai sitten pienennän tätä valotehoa tässä, niin se näette kuinka valoteho pienenee tohon puuta vasten, kun te katsotte, että valoteho putoo, ja nyt se taas lisääntyy noin pirustiin jo. Sit mä otan valotehon pois kokonaan, niin puuta ei näy ollenkaan, ja valoteho lisää päälle, niin ai. Se oli pieni valo, puuta vasten otettu valoteho, että se tietyissä, mihin sohotetaan valo, niin se ottaa. Kato, kun mä laitan sen käteen vasten, niin se näkyy näin hienosti. Hitto, se näkyy hyvin. Ja tämmönen ulkoilutesti, mä vien mainokset pois ja pahvit pois, niin tämmönen pieni ulkoilu tässä tuli katsottua, että miltä se näyttää nämä. Nyt se on testattu pimeessä, tehty tämä setup, ja täällä on vähän tullut luntakin mukavasti, niin mä sain tämmösen pienen ulkoilun tästä tähän väliin, tämmösen pienen testin, videotestin teille tästä meikäläisen uudesta valosetupista GoPron kanssa. Nyt mä oon tyytyväinen. Tämmönen olisi pitänyt heti mulla olla jo aikaisemmin. Mulla olisi pitänyt kauan aikaa sitten olla tämmönen valohomma setti aikaisemmin pitäisi olla jo. Mut kun ei oo vaan tullut lahjoituksena. Nyt mä sain jouluna semmosen valohomman, minkä mä on loistava, se on niin kätevän pieni, mahtuu tähän GoProlle mukavasti. Ei tarvi pimeässä sitten ihmetellä, että onko valoa vai eikö ole valoa, kun mä pimeässä kuvaan. Näin, nyt mä otin sen pois, kun mä tulin tähän taas tähän katulampun lähettyville kuvaamaan videooni. Sellaista, mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa illanjatkoa kaikille. Ja tää oli tämmönen pieni valotesti samalla. Vietiin roskiksi ja tehtiin tämmönen valotesti näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.